voisin tiedotusvälineiden edustajat, kiitos, että olette saapuneet paikalle runsaslukuisesti. Olen kutsunut teidät koolle sen takia, että juuri lähtenyt tiedotteen siitä, että sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistusta tässä muodossa, kun hallitus esittää, ei tulisi viedä eteenpäin. Ja aion itse toimia sen puolesta, että tätä sote-mallia ei edistetä, mukaan lukien maakuntauudistus ja valinnanvapaus. Mitä aiotte tehdä asialla? No, oikeastaan kehottaisin ihmisiä miettimään, että mitä tämä uudistus tarkoittaa. Tämä valinnanvapauslaki on nyt tulossa ja lähipäivinä eduskuntaan, ja olen itse analysoinut sitä, miltä osin se tai kokonaisratkaisu täyttää hallituksen tavoitteet, ja ongelma on se, että se ei tule saavuttamaan niitä taloudellisia tavoitteita, ja potilaiden hoitoon pääsy tulee jopa vaikeutumaan nykyisestä, ja kaiken lisäksi niin pistetään pystyyn maakuntahallinto, jonka kanssa me joudutaan elämään vielä vuosikymmeniä, vaikka sote-ratkaisu mahdollisesti tai hyvinkin todennäköisesti joudutaan sen ympärillä uudistamaan. Ja tulevalla hallituskaudella tällä hivuosina joka tapauksessa. Jo senkin takia, että se on hyvin ilmeisessä ristiriidassa EU-oikeuden kanssa. Minkälaista vastakaikua uskotte saavanne kokoomuksen sisällä? Mä oon hyvin, hyvin laajasti keskustellut kokoomuksen kenttäväen kanssa ympäri Suomea, ja tuntuu, että siellä valtaosa jakaa tämän huolen. Mitä olette itse asialle tehdä? Oletteko äänestää näitä esityksiä vastaan, niin että ne saivat tulevat? No, näin yhtenä kansanedustajana joudun todennäköisesti äänestämään sitä esitystä vastaan kyllä. Mitä muuta aiotte tehdä sen vastustamiseksi? No, tässä tilanteessa kehottaisin ihmisiä, muitakin kuin kokoomuslaisia tietenkin, pohtimaan, että minkälaista uudistusta tässä ollaan tekemässä. Suurin huoli oikeastaan on se, että me todennäköisesti lisätään ihmisten verotaakkaa ja saadaan vastavuoroisesti lisää hallintoa, jota Suomessa nyt ei varsinaisesti ole liian vähän tälläkään hetkellä. Ja sitten toisekseen semmoinen sote-ratkaisu, joka jo tässä vaiheessa tiedetään, että se ei tule avaamaan markkinoita. Se tulee johtamaan tilanteeseen, jossa käytännössä suuret toimijat valtaavat alueittain markkinat, pienet joka tapauksessa suuremmissakin maakunnissa, ja joka sen kautta ei tule johtamaan kilpailuun ja ei tule aiheuttamaan kustannussäästöjä. Tai sikäli kun se tulee johtamaan tehokkuuteen, niin se hyöty ei ainakaan tule kanavoitumaan veronmaksajille eikä myöskään potilaille. Onko eduskuntaryhmässä muita, jotka ajattelevat samalla tavalla? Olette kuunnellut kenttäväkeä, mutta mitenkä eduskuntaryhmä? Olen puhunut tietysti monen kollegan kanssa, ja kyllähän ihmisillä on huolia, ja ymmärrän toki ihan täysin, että puolueen johto on sitoutunut tähän malliin, ja se on tietysti ollut edellytyskin hallituksessa pysymiselle ja tälle hallitukselle, mutta koen itse velvollisuudekseni sen, että kerron, että tähän liittyy merkittäviä huolia kansakunnan kanssa. Lähdetkö kaatamaan hallitusta? Mulla ei ole minkäänlaista intressiä lähteä kaatamaan hallitusta, vaan kertoa, että puhutaan näin jättimäisen koko luokan uudistuksesta. Te joudutte sitten varautumaan johonkin rangaistukseen? En tiedä rangaistuksesta. Mä uskon, että meillä kokoomuksessa saa tänäkin päivänä vielä ajatella omilla aivoillaan. Ja olen tosiaan, niin julkaisen tänään myöhemmin myös blogin, missä avaan tarkemmin näitä argumentteja. Ja olen itse aika paljon myös laskenut asioita, ja itse asiassa se laskenta siitä, että minkälaiset ne kustannussäästöt on, jotka tällä saadaan, ja lopputulos on itse asiassa se, että ne säästöt muuttuu kustannuksiksi. Mikä on vaihtoehto sitten tälle nyt esitettävälle sote-mallille, kun kuitenkin kaikki ovat sitä mieltä, että sote-uudistus tarvitaan? Joo, kyllä, ja sote-uudistus tarvitaan, mutta mä itse lähtisin enemmän tällaisesta evoluution pohjalasta mallista sen sijaan tällaisesta täydellisestä revoluutiosta. Eli me voitaisiin, no ensinnäkin tämä tämänhetkinen sote-mallihan nyt ei ole niin katastrofaalinen kuin ehkä annetaan ymmärtää. Meillä on päinvastoin, että se rahan tehokkuus aika hyvä. Tässä on kokin, että se on hyvin eriarvoistava. Mutta mä uskoisin semmoiseen ratkaisuun, jossa meillä olisi käytännössä yhden luvun periaate, raha seuraa asiakasta -malli, mutta se olisi valtakunnallinen. Ja me tarvitsemme uutta hallintokerrosta. Kela voisi toteuttaa sen nykyisen korvausjärjestelmän puitteissa.
tietoratkaisut on pitkälti olemassa. Sitä kautta saataisiin eheämmät hoitopolut ja toisaalta niin kuin kaikista tärkeintä niin se, että järjestämisvastuu ja toisaalta rahoitusvastuu olisivat enemmän samoissa käsissä. Kannatatte kuitenkin kilpailumalli, eli että olisi yksityisiä toimijoita mukana? No, yksityisiä toimijoita tulee olemaan mukana joka tapauksessa. Että se kannattaa hyväksyä, sehän on nykyisinkin jo ihan valtavirtaa. Nyt on vaan ongelma se, että kaikilta osin se ei toteudu kilpailun kautta. Eli sitten jos tehdään ikään kuin ulkoistuksia, niin silloin kilpailutetaan ehkä kerran vaan muutamaksi vuodeksi. Sen sijaan, että asiakkaat voisivat hakea parasta palvelua ja kilpailuttaa vaikkapa päivittäin palveluntarjoajia. Se olisi tarpeen aikaan saada, jotta me saadaan niin kuin aidosti sitä kustannushyötyä. Olette kertonut näistä ajatuksista ja suunnitelmista puheenjohtaja Orpolle, jos vastaus. Kyllä mä oon tietysti matkan varrella kertonut omia ajatuksiani ja kyllä tehtävillä kerroin tästä myös tänään ja myös eduskuntaryhmän puheenjohtajalle. No, mikä oli heidän reaktionsa? Mä ymmärrän, että heidän roolinsa on eri kuin minulle, mutta päätin itse tehdä tämän ratkaisun ihan omana itsenäni. Onko tässä huolessa takana se, että suuret kaupungit menettää asemaan tässä uudistuksessa, jos se toteutuu nykysuunnitelmiin? No, on tietenkin selvää, että tämä maakuntauudistus nyt ei varsinaisesti palvele suuria ja kasvavia kaupunkeja. Mutta mun huoli on enemmänkin se, että kun joudutaan miettimään tässä kompromissiratkaisuja, niin joudutaan miettimään sitä, että joudutaanko ikään kuin maksamaan jonkin verran, että saadaan hyötyä jossain toisella. Ja nyt näyttää siltä, että sekä tämä maakuntaratkaisu että valinnanvapauslaki tulevat heikentämään nykytilannetta. Erityisesti potilaan kannalta, mutta myös erotuksen. Oletteko tehneet yhteistyötä ihan vapauttaen tässä Olen toki keskustellut myös ihan vapauttaen. Ja laajasti, hyvin laajasti kokoomuslaisten vaikuttajien kanssa ympäri Suomea. Ja tuntuu, että itse asiassa hyvin vastaava huoli, se ei keskity niinkään näihin tosiaan pelkästään suuriin kaupunkeihin, vaan yhdessä lailla maakuntiin. Ja pelätään sitä, että minkälainen tämä uusi hallintorakenne sitten tulee olemaan ja mitä se tulee tarkoittamaan ihan kansalaisista. Itse olen sitä mieltä, että oikeastaan suurin piirtein tässä maakuntauudistuksessa on se, että sinne valitaan poliitikkoja yleensä, koska meillä on tosiaan nyt sovittu jo, että rahat tulee valtiolta ja toisaalta palvelulupa on samalta kunnallinen. Siinä se maakunnan rooli jää joka tapauksessa varsin ohueksi ja sitten hyvin tiedetään, että poliitikot huseeraamassa, niin sitten helposti keksitään ylimääräisiä tehtäviä ja joka tapauksessa tilanne olisi hyvin hankala, jos vaikka parin vuoden päästä huomattaisiin, että juridisista syistä tai tahansa syistä, taloudellisista syistä tämä ratkaisu pitäisi kaataa, niin silloin kävisi niin, että sille sote-ratkaisulle tehdään jotain, mutta maakunnat pysyvät. Kumpi tässä on suurempi ongelma, tuo sote vai maakunnat vai molemmat? No, kuten totesin, niin molemmat, eli tämä yhteisvaikutus näyttää siltä, että tosiaan tässä ei säästetä.